Suomen internetkulttuuri on todella monipuolinen ja lahkentuninen. Suomi oli yksi ensimmäisestä maa, joka käyttäytyy internetiä nyt 97% koko väestöstä käytti internetiä. Monia suomeksi kuuliaisia tuottoa ovat käsitellyt teknologiaa, ja Suomi tuntetaan yhtenä teknologian globaalista sovellasta ja moni ihmiset muutti Suomen työn perässä. Koska Suomi oli ja on niin yhdestä, Suomella on paljon globaali vaikutus, mutta enemmänkin vaikutus Amerikasta. Amerikan internetkulttuuri on yksi kolmen parhaan ykköstä, mutta toisen kansamme olimme Kiina ja Intia. Amerikassa memet, videoita, sisällöntuottajia ja muita mediatyyppejä ovat pidetty monissa maissa ja Suomi ei ole poikkeus. Tässä videoissa puhun noin erityisesti memet ja internetihumori, mutta en ole asiantuntija ja niin aion puhua noin paljon älyvät internetille. Jatkokin sisältöjä ovat Reddit, YouTube ja uutiset, artikkeleita ja aikaisemmin artikkeleita. Monia memet ja YouTube-videoita, joihin oli paljon näkymät, olivat vaikutuksia Amerikassa memet ja väriät reaktiovideoita, jo olivat samanlaisia amerikkalainen memet vuosi kaikkaiset hyötyisistä mantoista. Se on tärkeää puhua, että Suomi ei ole Amerikassa, ja monia memet ja poliittinen tuonnin käyttöä fraasit, että noin Amerikassa politiikat myös sanoo. Suomi on paljon enemmän liberaali ja menee enemmän vasemmalle. Joskus suomalainen poliitikot tekevät sanoa vähemmän maahanmuuttoja ja internetin suomalainen sanoo, että Amerikka on hyvä, mutta ei ole maahanmuuttajat ja rikolaiset se on hyvä. Joka on suomalainen Amerikan ei-rokoista poliitikot. Kuitenkin suomalainen ja amerikkalainen saman politiikan tulkinta on erilainen, koska meillä on erilainen iso poliittiset rakenteet ja väestö. Aloin katsomaan päällistä videoita, erityisesti YouTuberit, sättysettä, toimennustupajat ja lakko. Heillä kaikilla on ainakin 100 000 tilaajaa, mutta lakko on isoin, jos on 917 000 tilaajaa. Heidän sisältöjä on useimmiten päällimistä, mutta jotakin sisältötyötä tekee useimmiten Redditistä reaktiovideoita. Heidän sisältöjä on todella samanlainen Amerikassa sisältöjä, erityisesti sisällöntuottaja Jake Paul, PewDiePie ja MrBeast. Humorit on todella humoria vuodelta 2017 ja joitain yhdentempiä memet TikToksia. Katsotaan videoita syksyssä alkoi kuten enimmäkseen olevan monia pelemmistä videoita, mutta noin jälkeen 10 videoita monia political sisältöjä alkaa suositella minulle. Jälkeen katsomaan monet poliittisia videoita olin myös suosittelitten videoita suunnattuja teini-ikäiset. Kanssa ison YouTubet ovat ylemmäksi utsia lapsille. Nemme sanoo uttoisia lapsille, jonin nämä sisältöjä vaatoisin kaaresta lapsille, mutta aihetta puhua on enemmän vaikavaa aihetta kuin pienempi lapsille haluaisi. Mielestäni, että nämä 12 vai 17-vuotiaat lapset pitävät näistä YouTuberista. Aloin katsomaan pelivideoita sitten jälkeen suosittelen poliittista maahanmuuton vastaista sisältöä lapsille syntyjä videoita, jotka pistää mittamaan koko tämä algoritmille olevan koska sisältöä, joka on syrjivä, oli helppo löytää. Mika Bergman on suomalainen poliitikon, kuka on osa perussuomalainen ja hän tekee videoita noin maahanmuutoa. Bergman on yksi nuoremmista puolin jäsenistä ja hän on nuoremmista ryhmätyöstä. Perussuomalainen on poliittinen ryhmä,
jolla on kalva suosa vuosien verralla. ESO on erilainen perussuomalaisensa ja muut poliittinen ryhmä on, että perussuomalaiset haluavat vähemmän maahanmuuttoja enemmän kuin muut ryhmät. Nämä ryhmät kohdistuvat erityisesti Somaliin ja Lähi-idän vastuun etsi tervapaikkaa. He soittavat ihmiset rikolliset ja syrjäyttävät heidät muilla tavoilla, sellainen kuin ei pelkästään nimen perusteella. Redditistä kommenttia on tämä posti tekee deleted puhua. Most people do not have any problem with foreigners. Most of the racism is toward people who come to Finland without any intention to work and also break the law. Mutta posti tehtiin Redditistä, tämä kommentti voisi olla internettitrollissa, ja monet vastaa sanoa, että tämä ajattelu on rasismia. Mutta tilasto ja iso poliittiset hämut perussuomalaisensa on sama ajattelu. Perussuomalainen ei ole ainoa ARIE-koikastoryhmiä, mutta ryhmät ovat Suomen SESY, Vahvoiden liitto, Valta kuuluu kansalle ja Suomen vastarintaliike. Jokus nämä ryhmästä ovat hymätäviä natseja tai niillä on sitteä Venäjään. Nyt on oli pari tutkimusraporttia, että puhuvat noin rasismia Suomessa ja tulokset ovat osoittaneet, että rasismi on iso ongelma. Tässä tutkimusraportissa Saksa, Itävallassa ja Suomessa ovat rasistempia EU:n. Toinen raportti havaitsi sen 82% Suomessa asuvista ihmisiä katsoma tai koki rasismia. Olen puhunut noin maahanmuuttajan syrjintää, mutta Suomessa on myös paljon rotulustaminen. Tämä kaikki johtuu ajaksesta, että koko maahanmuuttaja ovat saamalaisia. Tämä ajattelu pätee myös roskeet suomalaisiin, jotka eivät ole maahanmuuttajia, koska valkoinen suomalainen ovat suuren väestö, joten roskit suomalainen eivät ole normaalit, ja niitä ei pidä perussuomalainen. Mutta monet roskiet suomalaiset järjestävät ja tekevät poliittisia ryhmiä. Yksi ryhmiä on roskiet työt, joka puhuu noin tekeminen jotain rokille suomalaisille. Äskettäin on myös ollut monia kirjat noin syrjintöjä ja rasismia Suomessa. Tunnetuin kirjat on Kisan Jugoslavia, kirjoittunut Päijätemme Stoverksi. Koko on suomalainen ja albanilainen kirjailija. Tällainen kirja on tulossa erittäin suosituksi Suomessa ja ulkomailla maailmassa. Suomi on ollut kasvava vihreäkoissa, jossa on kaksi isoa rikkokaisia tapahtua kuuluistua ja ostokeskuksissa ja uhrit ovat lapsia. Monet Yle ja muut uutisissa artikkeli ovat näytetään monet tapauksia rasismia vaikuttavat ihmiset nyt Suomessa. Monet näistä tapahtumista olen näyttänyt, mutta kasvava vihreäkossa maahanmuuttajien syrjintää, pahminen rauta ja lisääntynyt vaikutus amerikkalaisensa sisällöntuottaja, joilla on ajatuksesta politiikka on monia perusteita Suomen selkeytymästä maailmalta. Toivottavasti, koska edelleen on olemassa paljon positiivisia poliittisia ryhmiä, kuten roskityöt, nuoremmassa sukupolvessa oli edelleen monia, jotka eivät ole rasistisia tai sulkeutuneita.